Ja Saksa ensimmäisenä. Jauhojärvi tuohon kovaan mutkaan. Ruotsi on jäänyt 100 metriä. 80 metriä. Sieltä ei mitaleilla tulla. Ja Sami puikkaa sisäkautta. On päästä ja pääsee ensimmäiseksi. Ja sitten... Tulee perään. Iiras Sisälle. katsoo. Sisälle. Menee niska. Oi. Molemmat kaatuvat. Nyt ylös. Molemmat Ei vielä tiedä! Se on Aina parasta saa Ei saa kiinni! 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 Voittaa! Suomi olympiakultaa! Reijo onneksi olkoon! Valmentajana Venäjä on lyöty kaadun. Ja nyt tulee Ruotsi!